Minä olen Viikaten Vilho ja sinä katselet Halloween kalenteria. Tänään mulla onkin sitten kuolleita ja haudattuja. Eli elokuva Dead and Buried vuodelta 1981. Sen on ohjannut semmonen äijä kuin Gary Sherman. Ja tän on tuottanut ja käsikirjoittanut semmonen kundi kuin Ronald Shusett yhdessä Dan O'Bannonin kanssa. Eli Ron Shusett ja Dan O'Bannon pari vuotta tätä aikaisemmin iski kultasuoneen elokuvallaan Alien 8. matkustaja. Ja kohtalaisen uusi ohjaaja Gary Sherman tuli tähän puikkoihin. Gary Sherman on ohjannut muistaakseni ton semmoinen elokuvan kuin Vice Squad, mitä en ole nähnyt, ja sitten oliko se toi se Raw Meat. Joo. Mutta tämä elokuva kertoo sitten tämmöisestä pienestä amerikkalaisesta satamakaupungista, jonka arjen rikkoo sitten tämmöisiä sarja outoja murhia. Kyllä! Elikkäs tämmöisiä random ihmisiä löytyy sitten pahasti silvottuina. Ja sitten paikallinen seriffi alkaa sitten selvitellä, että mitä vittua täällä oikein tapahtuu. No käykin ilmi sitten, että tässä on tämmöinen salaliitto, jossa on vähän niin kuin koko kylä on niin kuin sitten saatu mukaan. Mutta nämä ihmiset ei ehkä enää olekaan niin kauhean elossa, että kuka tämän kaiken takana oikein on sitten. Mikä tää tämmöinen body snatchers juttu ja tämmöinen. Mutta kuten tästä voi nimestä jo päätellä, Dead and Buried, niin jotain tekemästä zombihommilla tässä on sitten jo. Ei ehkä juonesta kannata sen enempää selittää, koska se saattaa spoilata. Mutta täytyy sanoa, että tää elokuva on tämmönen aika Twilight Zone-mainen tämmönen paranoia-filmi, vähän niinku Invasion of Body Snatchers-tyyliin. Mutta tulee myös mieleen paljon tämmönen Wicker Man, tämmönen salaliitto pienellä saarilla, mikä on Wicker Manissa, mutta tässä tapauksessa ollaan vaan amerikkalaisessa kylässä. Vähän tämmönen salaliitto, siinä kyttä selvittelee ja kaikki tuntuu olevan juonessa mukana, kyllä. Mutta niin sitten mikä tässä tekee uniikiksi tämän Dead and Buried on se, että tässä on Stan Winstonin gore-efektit, kyllä! Stan Winstonin about ensimmäisiä duuneja varmaan tää Exterminatorin jälkeen sitten teki. Ja tää varmaan on kyllä Stan Winstonin goreisin filmi. Meillä on tosi kovia gore highlightsia heti alusta lähtien, missä sitten tää Lisa Blount hurmaa tän kameraäijä ja sitten joukko kyläläisiä tuleekin yhtäkkiä yllättää ja sitten hakkaa sen saatana äijä ja sitten sitoo sen semmosella kalaverkolla siihen rannan paaluun ja jumalauta sytyttää palaa. Ai saakeli, ja se on kyllä grisli. Ja sitten se ruumis löydetään autossa. Se on niinku lavastettu, että se on onnettomuus. Se ruumis löydetään sieltä, mutta se ei olekaan vielä kuollut, vaan se luuranko. Se puoliksi palannut luuranko, se huutaa. Se oli ihan hyvä scare. Mutta kenties tässä Ultra HD-julkaisun kannessa on ehkä elokuvan grislein kohtaus. Eli edelleen Lisa Blountin esittämä muija on naamioitunut sairaanhoitajaksi. Sitten tää sama palannut äijä, mikä olikin vielä elossa, niin se on sairaalassa poliisi suojeluksessa ja sitten tää Lisa Blount on pukeutunut sairaanhoitajaksi ja tuo jumalauta injektioroisi, kun tuikkaa silmästä sisään. Ja se on tekopää ja hienosti tehty. Ja tossa oli haastattelu muuten Stan Winstonilta. Hän on vieläkin ylpeä. Nää on hänen mielestään uran parhaita efektejä, kun se oli itse tehnyt. Ja se ei ollut vielä semmonen Stan Winston studio ja näin. No anyway, nämä ehkä efektit, ehkä mun mielestä vähän liikaakin vie huomioon tässä elokuvassa, että vähän semmonen, tiiäksä, nuore, tulee semmonen mieleen, että tätä elokuvaa on tehnyt nuoret elokuvan tekijät, eli vähän ehkä semmonen Deftone-meini, mitenköhän mä selittäisin, sieltä niinku, nämä efektit on ehkä tarpeettoman raakoja ja goreisia tämän tyyliseen elokuvaan, se on niinku ehkä se, mitä mä yritän tässä sanoa. Tietysti vähän ehkä outoa puhetta mun suusta, koska mä rakastan yvereitä ja aggressiivisia gore-efektejä, mutta tässä kohtaa ne tuntuu tosiaan vähän out of place, että se vie vähän huomioon siitä, tämmöisestä paranoia-tarinasta ja tunnelman kiristämisestä, mikä mun mielestä tämmönen elokuva tarvii. Ja mun mielestä toinenkin ongelma tässä on se, että meille näytetään koko ajan nämä murhat, eli katsoja periaatteessa on koko ajan askeleen edellä tätä kyttää, ja me tiedetään koko ajan, että se on nämä kyläläiset, kaikki nämä tutut hahmot, mitä näkee, että ne on näitä tappajia, ja sitten tämä
No, tää niinku tää hautausuri tai tää mikä tää tämmönen, mikä näitä ruumiita maskeeraa, se embalmer tai joku tämmönen, mikä se on suomeksi, en mä tiedä, ihan sama. Niin se tää ruumiiden maskeeraaja sitten tai ruumiiden korjaaja sitten saattaa olla tässä takana. Ja sitten jotenkin niinku mä en usko niinku tätä. Okei, mä en nyt tarkoita sitä, että niinku elokuvia, kauhuelokuvin pitäisi olla kamalan realistisia, niin kuin, tiedätkö, tässä niin kuin juonessa, mutta mä en usko tätä tapahtumien kulkua, että miten tämä äijä on keksinyt, miten herätetään ruumiit eloon ja miten niille annetaan vielä persoona. Ja siis semmoinen, että se on niin kuin se, mitä ennen, semmoinen henkilö, mitä se ennen oli, ennen kuin se kuoli, niin hyvin, että se menee täydestä jopa omalle aviomiehelle. Mä en tajua sitä, että niin kuin, sit se selitetään vaan sitä, call it a medical breakthrough or little black magic. Että niinku that's it, että niinku tosiaankin on vähän niinku käsikirjoittaa, että on kyllä mennyt tästä niinku oikaissut vähän mutkia suoriksi. Mua kiinnostaisi tosiaan tietää, miten se äijä teki. Se mikä tässä nyt on parasta, niin on ilman muuta Stan Winstonin erikoistehosteet. Ne on verisiä ja raakoja ja hauskoja, että niiden, ilman niitä tämä elokuva varmasti olisi vaipunut unholaan, vielä syvemmälle unholaan jo. Mä antaisin tällä elokuvalla 3 tähteä. Ehkä jo hyvänä päivänä 3,5 tähteä, jos niinku innostuneista efekteistä, mutta niinku, mennään nyt sillä 3:lla jo. Tässä on mulla tosiaan, niin tässä on uunituore Blue Undergroundin hologrammikantinen. Mä en tiedä, miten se näkyy, välittyy tää holograafisuus siihen kameran linssiin, mutta tää niinku menee silmään ja silmästä ulos tää injektionalla. Tää filmi julkaistiin siis tosiaan 4K Ultrahona 3 eri kansivariaationa. Yksi niistä on justiin tää alkuperäinen kansi, mikä sitten on tässä pohjoismaisessa DVD:ssäkin kansi. Mutta mä valitsin tämän kansivariaatio, oliko se N sitten, koska mun mielestä tää ikuistettu filmin rain kohta, niin onhan se vähän rajua kyllä. Tässä oli hyviä ekstroja, tässä oli behind the scenes ja audiokommentaari, en kyllä kuunnellut vielä ainakaan, ja sitten oli Now and Then kuvauspaikka lokaatio, ja sitten säveltäjä ja ohjaajan yhteishaastattelu, ja sitten on näitä jotain legacy ekstroja, mitkä on ollut jo sitten siinä alkuperäisessä Blue Undergroundin julkaisussa. Mä en oikein tiedä, montako kertaa William Lustigin Blue Underground lafka tän on julkaissut, mutta ilmeisesti ainakin on 2000-luvun alussa DVD tullut sitten. Tämähän on tosiaan kans ihan ok julkaisu, tää skandinaavinen DVD, tää on leikkaamaton. Ja siis se suomalainen kasetti, se Showtimein julkaisema paska, niin se on 4:27 leikattu. Siis mä olin ihan varma, että mulla on se, mutta ilmeisesti mulla ei olekaan. Mä muistin väärin, että mä olisin voinut vähän kertoa tarkemmin, että mitä puuttuu, mutta noin isoilla leikkausmäärillä on melko turvallista sanoa, että kaikki Stan Winstonin huolella ja rakkaudella tekemät efektit puuttuvat kyllä siitä torsosta, että se on niinku mummujen leikkaa. Mummujen paskaa, saatan! Älkää katsoko sitä. Mutta tää on ihan ok, jos teillä ei riitä paukut tilata tätä. Tää on tosi hyvä julkaisu kyllä, kyllä siis ekstroina, ja tosiaan täällä on myös soundtrack. Soundtrack, kyllä, siellä täällä alla löytyy soundtrack. Ja tässä on muuten aika hyvät musat kyllä, tunnelmalliset musiikit tältä Joe Renzettiltä kyllä, sellaista pianomusiikkia. Mutta en muuten kuunnellut soundtrackia vielä, mutta kuuntelin tietysti, koska mä katselin elokuvan, niin siitä osaan sanoa. Hei, muuten mä pistän tohon kuvaustekstiin, pistän linkin tähän 4K Ultra HD, jos haluat tilata ja supportata kanavaa sitä kautta. Niin, se kannattaa katsoa. Ja hei, no nyt kun kehuin tätä Blu-rayta, niin täytyy kyllä sanoa, että kuvan laadusta mun täytyy kyllä antaa risuja. Siis mä en tiedä, mikä siinä on, mutta siis niin kun mä veikkaan, että se ei ole Blue Undergroundin vika. Että siis niin kuin nämä Blue Undergroundin pojat ja tytöt kyllä osaa juman kautta masteroida 4K Ultra HD-levyjä. Otetaan vaikka esimerkiksi Lucio Fulcin Zombie ja New York Ripper. Ne on aivan huikeita masterointia. Vigilante, William Lustigin Vigilante, niin aivan törkeä hyviä Dolby Vision Ultra HD-julkaisuja. Mutta sitten nämä uudet Batchit filmit, mulla on tässä muuten Final Countdown ja tää Dead ja Buried, niin nää kyllä jättää toivomisen varaa, mutta niin kuin mä sanoin, mä en veikka, että se ei ole välttämättä Blue Undergroundin vika, vaan se tapa, millä nämä on kuvattu. Siis tää on ensinnäkin hirveän rakeinen kuva. Ja sitten niin musta tuntuu niin kuin jotenkin niin kuin hirveän pehmeästi kuvattu, siis pehmeillä linssillä tai semmoiselta, kuva ei vaan ole kamalan terävä. Että niin kuin
Siis vain, kun yleensä kun mä katson 4K Ultra HD-leffoja, niin mä arvostelen niitä sillä perusteella, miltä se mun mielestä näyttää. Esimerkiksi joku New York Ripper, niin wow, malauta, nyt näkyy niin terävästi tää kuva, mutta niin kuin, tässä filmissä mä saan ehkä muutaman semmoisen wow-elämyksen, että okei, nyt näkyy yksityiskohtia, mutta joo. Mutta siis mä luulen, että tää on low budget filmi ja kuvattu niin kuin tosiaan semmoiselle rakeiselle filmille ja pehmeille filmille, pehmeillä linssillä tai jotain semmoista, että niin kuin, ei tätä varmaan nyt ole laiskoteltu tätä julkaisua. Kyllähän tää Dolby Vision oli, eli siis kyllä niin kuin valkoinen oli valkosta ja näin, että oli värikästä kuvaa. Ja se vähän muuten edes jopa vitutti mua tällä kertaa, koska tässä on semmoisia kohtia, missä niin kuin nämä murhaajat räpsii niistä uhreistaan kuvia, niin jumalauta se, tiedätkö se valokuvaan se, niin kuin se salama välähdys, niin mä lautan, että se oli kirkas, oli se oli siinä kun katteli, niin. Että sä tiedät, jos tää hommat, mutta muuten erinomainen julkaisu kyllä, ja mä vähän veikkaan, että tää ei enää ikinä tuu kyllä paraneen tää leffa, mutta annetaan kuvanlaadusta, niin siis annetaan 3 tähteä tälle 4K Ultra HD:lle kyllä, että niin kuin näin. Mutta paremman puutteessa, niin tätä varmaan löytyy Huutonetistä ihan helposti kyllä tätä suomalaista DVD, mikä sekin on ihan ok kyllä. Joo, semmosia oli hei tällä kertaa tässä Halloweenin virilöydyssä sitten. Tulkaapa huomenna jälleen kerran katsomaan uutta Halloween-kalenteria, se on over and out.